Perusaamurutiini taas käyntiin, penkku päivä kotiin ja sitten itse töihin. Olisi kiva mennä päivä kotiin. Joo. Sä voit katsoa tuohon, tuossa toi linssi. Kiitos. Siinä tosiaan asiakkaan auto oli Vanteiden asennuksessa ja siellä nyt alustasarja kyydis ja tää menee alustasarjan asennukseen, niin tiputetaan sitä vähän alaspäin. Sitten mä tiputan avaimet huoltoon ja menen takas talolle. Siinä kyyti onkin jo valmiina. Sitten tosiaan vähän paperihommia ja haen pari autoa Kilmet ja Chaseriin ja sitten tähän Crowniin. Paperit olisi nyt täytelty ja mä menen hakemaan rekisterikilmet noihin kiasoihin. Siinä on sulle. Siinä on sulle. Kummatkin asiakkaat laittaa kilvet itse teipillä kiinni, eli mä en niitä poraa läpi enkä iske kiinni, vaan asiakas hoitaa se ihan itse. Olutta ja lätsää unohtamatta. Isketaan ne kyytiin. Sama toiseen autoon. Siitä lätsää ja olutta. Ei, tultiin hakea keikkakiesi alle. Seuraavat keikat. Missä ne oli? 14.8. ollaan Lohja Monaco ja 20. 8. ollaan Kuopio Albatrossis. Albatross! Hätää nyt! Jätkät tosiaan heitti äsken vähän päivämäärin ilmoille ja jos oot sieltä päin, niin käy ihmeessä tsekkaa meininki paikan päältä. Äkkiä karkuun! No en mä ehtinyt ole himas kuin 10 minuuttia ja mä menen nyt tohon viereiseen huoltoasemaan. Mä tosiaan tossa aikaisemmin silloin kysyin, että löytyisikö ketään, joka viimeistelisi mun autopohjat, eli noin kaaret. Tosiaan yksi kaveri otti yhteyttä ja kävi tsekkaan ne ja nyt tulee huomenna tekee, huomenna lauantai. Mä oon ite töissä ja siinä yhteydessä sitten vääntää ja sitten ite jeesaa tarpeen mukaan. Mä tarviin kittiä lisää ja sitten semmoista maalia, pulverimaalia siihen, että saa noita epäkohtia vähän esille. Mulla on ollut tosi kiireinen aikataulu, että mä en oo ehtinyt missään vaiheessa niinku käymään hakea Stirvelin automaalikaupasta kamaa. Mä otin tosiaan yhteyttä, että onnistuuks yhtään tänne Hyvinkään puolelle kuljetus, jos on ohiajoa täältä päin. Niin tosiaan nyt mä meen kaveri tuo mulle tonne ja mä saan sit tarvittavat tavarat, niin pystyy huomenna sitten tekee niitä kaaria. Iso kiitos äijille oikeesti, kiitos avusta. Jos tosiaan on jotain tarvetta maalaushommille tai mitä vaan niinku maalauksia tämmöiseen liittyen, niin Stirvelin automaali kauppa.fi. Käykää tsekkaa sieltä ehdottomasti. Iso kiitos vielä Niklakselle. Sain tota pulverimaaliin. Purkki kittii vielä. Sain sitten kaveri huomenna noin hommat aika lailla alkuun. Et otetaan tosiaan huomenna sitten, että minkälaista jälkeä siellä tuli. Et aloitetaan tuosta takapäästä, koska mä teen vielä niitä lambo-ovia sinne eteen. Niin tsekataan ne sitten, kun ollaan auto kimpussa. Nyt varmasti tulee saamaan se paljon nopeammalla aikataululla mallille. Et mä kun itse on niin hidas väsään noita ja en ole niin pätevä tekemään niitä, niin saa nyt kaveri tehdä, joka oikeasti osaa hommaa. Se olisi lauantai ja taas työpäivä. Mä tässä ehdin vähän järjestelemään noita autoja tohon. Tein tähän tilaa vähän ja tänään lähtee 2 autoa tuosta poispäin. Niin sit mä vähän tänne sisälle siistin tätä noita aukkoa ja tai siis silleen, että saadaan hyvin tilaa, kun 10. päivä tulee Hankoon 22 autoa tai pitäisi tulla 10. päivä ja siitä vähän eteenpäin, kun kuljetetaan ne tänne, niin sit meillä on tilaa täällä. Sitten duunin jälkeen tulee kaveri vääntää Brevitsen kaaliin. Sitten mä itse väännän sitä Lambo-ovea ja katsotaan sit tosiaan, että minkälaista jälkeä saadaan tänään aikaiseksi. Ja mä toivon tosiaan, että saadaan tää sitten sun piakkoon silleen hyvälle mallille, kun on pätevä kaveri tekemässä. Mut ei tässä se kummempaa nytte. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tulle saa.
Eipä ollutkaan mitään ihmeellistä. Tosiaan aikataulut meni nyt vähän ristiin, ei tehäkään tänään brevistä. Ja nyt tosiaan Inka ja Benkku tuli tänne mun työpaikalle. Käydään nyt safkaa ja haetaan Jimi tuolta Tikkurilasta. Se on siellä 25. Ja tullaan sitten backiin tänne ja mä luovutan sille tuon Chaserin. Siinä Jimi kävi nyt pienen lenkillä se uudella kiesillä ja tosiaan on kyllä makea chaseri. No, millaiset oli ensi fiilikset? Todella hyvä. Siitähän tuli sit samaan aikaan äijät keikalta. Tosiaan toi D5 oli keikkakiesinä niillä. Jätkätä vielä hengissä. Toistaiseksi. Tässä on jo pidemmän aikaa pitänyt Bemarille tehdä tää juttu. Tää nyt on ihan jäätävä kauhean näköinen. Siihen on ratkaisu. No niin, ei oo enää siinä pyyhkiä eli. Nyt näyttää paljon paremmalta. Tiistai aamu, kello on vajaa 6 ja mä tosiaan tulin Bemarilla tänään. Mä rupeen imuroimaan sitä ja sitten peseen sen ja sitten mä vien sen tonne leimalle eli katsastukseen ja katsotaan meneekö leima läpi. Sitten kun se on leimattu, mä isken sen sinne nettiautoon ja katsotaan meneekö se kaupaksi. Mulla on tilattu tohon flektiin, mä vaihan se flektin vielä tonne, koska se tuntuu pitävän vähän ääntä kun se sammuttaa, niin sitten se hurisee siellä. Niin vaihan se flektin vielä ja siinä olisi hyvä kiesi jolle. Nyt olisi auto pesty ja sen mä vien seuraavaksi leimalle. Kello on 6.55 ja mulla on semmoset vajaa tunti aikaa, niin mä lähden ajaa tonne leimalle päin. Mä varmaan revin breviksessä vielä viimeisetkin teipit. Eli mulla on kontissa teippiä ja sitten katopäällä vielä teippiä. Ne mulla olisi ajatus tosta ottaa vielä pois ja sen jälkeen mä vien Bemarin leimalle. Eli tosta kaivoin reunaa esille. Sit lämmitän teippiä tosta. Ja sit lähden vaan irrottaa sitä. Se lähtee ihan nätisti tosta. Eli tosiaan vaan lämpöä ja sit lähtee irrottaa sitä tuolta. Noin. Nyt on katosta otettu teipit pois, sit on vielä toi kontin luukku. Goodsetvinyls.fi, niin sieltä löydätte kaikki tarvittavat teippaukseen ja teipit. Siellä on ihan laidasta laitaa kaiken näköistä. Kävin tosiaan äsken leimalla ja unohdin ottaa kameran mukaan, ettei tullut siltä väliltä nyt mitään ihmeellistä. Mutta hei, ilman mitään huomautusta eikä korjauskehotusta, niin auto meni läpi. Ja jos ei se nyt ole vielä kaupaksi mennyt, kun tää video tulee ulos, niin siellä nettiautosta se on. Et jos yhtään kiinnostusta on, niin käy tsekkaamassa myynti-ilma. Kuvat tosiaan otin tästä aamulla ja sitten iskan illalla tuossa myynnin puolelle. Siellä nyt Bemari olisi myytävänä ja kilsat tosiaan 177 000 tossa ja lisätiedot on tuolla. Ja kaikki mitä mä oon sinne tehnyt, niin kaikki on sinne kirjattu ylös. Uusi päivä. Siinä on kube taas vähän purettu, ilmastoinnin läppä siellä viallinen. Se sinne vaihdetaan. Jesse sitä purki tuossa eilen ja mä nyt avaan ton kotelon ja vaihan sen läpän sinne ja rupeen niputtaa sitä ehkä jollain tavalla. Katsotaan jos nyt tehtiin, mutta siinä on kyllä melkoinen työmaa. No. Tosiaan se läppä sinne vaihdettu ja Jesse sen kojelaudan tuohon iski kiinni ja siinä on vielä vähän laittamista. Ja tää kaldina meni tänään tuosta kaupaksi. Se käytetään vielä renkaiden vaihdossa ja leimataan ja sitten asiakkaalle luovutetaan tuossa lauantaina viimeistään. Et tän osan takia joutuu purkaa niinkin paljon mitä tuossa äsken näkyy. Mä tässä parhaillaan editoin video teille ja mä tarviin loppuun vähän sisältöä lisää. Niin mä ajattelin, että mä testaan pitkästä aikaa vähän staattisia liikkeitä. Eli mä vedän tossa jonkun staattisen liikkeen kombo. Katsotaan, jos mä saan nyt yhdellä kerralla jonkun otettu tähän loppuun. Nyt!
sanoa suoraan, että mä oon paska tässä, että ei oo enää mun juttuja, mä olin ihan vanha tähän. Eiköhän tää setti ollut tällä kertaa tämmönen, että kiitos kun katsoit tämän videon, niin me nähdään taas ensi videolla, se on moro!